A-Studio on kesän aikana selvittänyt, mikä on ulkomaalaisten osuus Suomessa tuomituista seksuaalirikollisista. Toimittajamme Tuomas Kerkkänen kävi myös tapaamassa vankilassa tuomiotaan istuvaa miestä. Suomen vankiloissa istui toukokuussa satakunta miestä, joiden päärikos on siveellisyysrikos, kuten raiskaus tai seksuaalinen hyväksikäyttö. Vankitilaston mukaan 1/4 seksuaalirikoksen tehneistä on ulkomaan kansalaisia. Tilastot poliisin tietoon tulleesta rikollisuudesta antavat samansuuntaisen tuloksen. Raiskauksesta epäillyistä 27% on ulkomaalaisia. Oikeuspoliittinen tutkimuslaitos puolestaan laskee ulkomaalaiselta vaikuttavien nimien perusteella, että tuomituista raiskaajista 34% on ulkomaalaisia. Tutkimuslaitos ei halua arvioida ilmiön syitä. Tilastot eivät siis juuri kerro rikosten taustoista tai mahdollisuuksista niiden ennaltaehkäisyyn. Sen sijaan raiskaajia on tutkittu vankiloissa kymmeniä vuosia. Psykologi Nina Nurminen kiinnittää huomiota ajatusvääristymiin, joilla seksuaalirikollinen perustelee teon. Raiskaajilla tämmöisiä ajatusvääristymiä on, että jos nainen pukeutuu viekottelevasti, se tarkoittaa sitä, että hän houkuttelee miestä seksiin. Tai jos nainen saa miehen kiihottumaan seksuaalisesti, niin hän on silloin velvollinen antamaan seksiä. Tilastot viittaavat siihen, että maahanmuuttajaryhmien välillä on huomattavia eroja seksuaalirikollisuudessa. Suomessa asuu esimerkiksi 6000 kiinalaista, mutta seksuaalirikoksista vankilaan tuomittujen joukossa heitä ei tällä hetkellä ole. Irakilaisia on Suomessa suunnilleen saman verran kuin kiinalaisia, mutta siveellisyysrikoksista vankilaan tuomittuna heitä on 7. Vankilapsykologi arvioi, että kulttuuri voi vaikuttaa ajatusvääristymän syntyyn. No, seksuaalirikosten tekemistä he voi selittää pelkästään yhden riskitekijän kautta, mutta tiedetään, että on tämmöisiä altistavia tekijöitä. Ja jos pohditaan maahanmuuttajien tekemiä seksuaalirikoksia, niin yksi tämmöinen selittävä tekijä voisi olla tämmöiset asenteet tai uskomukset, jotka sallivat seksuaalirikosten tekemisen. Ja tämmöisiä sallivia asenteita tai vääristyneitä asenteita ovat esimerkiksi asenteet, joissa korostuu tämä miehen ylivalta suhteessa naisiin ja lapsiin. Et miehellä on oikeus toteuttaa omia tarpeitaan, kaikenlaisia tarpeitaan. Mies dominoi, nainen alistuu. Sodissa raiskauksen käyttäminen aseena on tavallista. Suomenkin tilastossa pistää silmään se, että valtaosa tuomituista tulee sotaa käyneistä maista. Mikä saa ihmisen tekemään seksuaalirikoksen? Niin täytyy lähteä tarkastelemaan jo ihan tämmöisiä varhaisia kehitystekijöitä. Ja näistä varhaisista kehitystekijöistä on löydetty seksuaalirikollisten kohdalla esimerkiksi tämmöiset varhaiset traumakokemukset tai tämmöiset puutteelliset kiintymyssuhteen muodostumiset tai sitten varhaiset tämmöiset seksuaaliset kokemukset. Että ne luo semmoisen altistavan perustan sinne. Valtaosa niistäkin ihmisistä, joiden taustalla on mainittuja riskitekijöitä, ei koskaan raiskaa. Me käymme tapaamassa miestä, joka on tuomittu törkeästä raiskauksesta. Hänkin on ollut mukana sodassa, mutta ei halua puhua taustastaan. Rikoksensa hän kiistää ja väittää, että kyseessä oli seksi. Mistä sinä itse asiassa tiesit, että tämä nainen haluaa seksiä? Uhri on vastaavasti kertonut meille, että mies uhkasi teräaseella ja raiskasi monta kertaa. Mies kuitenkin pysyy vahvasti tarinassaan, poimien sieltä täältä asioita, jotka hänen mielestään todistavat hänen syyttömyyttään. Väitätkö siis, että Suomen poliisi ja oikeuslaitos on tässä sinun asiassa tehnyt virheen ja he ovat väärässä ja sinä oikeassa? Yes, omun mielestä poliisi vaikuttaa näkyy uumaan anuaseen. On niin, akorin toimii minua, but
Nsema woman all can what you see. Mean is a woman and then I've been an order can. Police was get her woman cause woman party by beer. Kieltäminen on raiskaajien keskuudessa enemmän sääntö kuin poikkeus. Seksuaalirikollisille on ollut tarjolla vain ryhmämuotoista terapiaa, jonka tavoitteena on välttää rikoksen uusiminen. Suomen kieltä osaamattomat eivät ole kuitenkaan voineet osallistua ohjelmaan. Elokuussa aletaan kokeilla yksilöohjelmaa, jota tarjotaan kaikille kielestä riippumatta. Ohjelmaa suunnitteleva psykologi kertoo, että kulttuurierot otetaan huomioon keskusteluissa. Vaikka ulkomaalaistaustaisella, niin keskustelussa voisi pohtia sitä, että jos hän hirveän voimakkaasti korostaa sitä, että jos nainen viekottelee miehen seksiin, niin hänen on sitten myös suostuttava seksiin. Ja vaikka se pitäisikin paikkansa jossain toisessa kulttuurissa, ja täällä se ei sitä olisi, niin siinä keskustelussa pohditaan sitä, että mitä tämä tarkoittaa. Mikä saa minut ajattelemaan näin? Mikä saa minut toimimaan näin? Miten voisin toimia toisin? Myös Oikeuspoliittinen tutkimuslaitos on jo käynnistänyt tutkimuksen, jossa selvitetään eri maahanmuuttajaryhmien rikosalttiutta. Keskeinen selvitettävä asia on, missä määrin ikä, koulutus ja taloudellinen asema selittävät rikoskäyttäytymistä. Taustamuuttujaksi aiotaan ottaa myös lähtömaan konfliktitilanne. Vankilassa haastattelemamme mies on toki ääriesimerkki ja vain osaa seksuaalisesta kaltoinkohtelusta käsitellään koskaan lakituvassa asti. Uhreja autetaan Väestöliiton klinikalla. Täällä ammattilaiset ovat huomanneet suomalaistyttöjen ja ulkomaalaismiesten välisen ilmiön, jota he nimittävät seurusteluhyväksikäytöksi. Uhrien tausta on usein vaikea. He voivat olla lastensuojelutaustaisia nuoria tai mukautetussa opetuksessa, erityisopetuksessa olevia nuoria, joilla on jotain oppimisen tai hahmottamisen häiriöitä taustallaan. Ja mitä siinä ilmiössä tapahtuu, niin se yleensä menee tavallinen kulku näin, että tämä nuori mies on yhteydessä tyttöön, ilmoittaa, että on kiinnostunut, haluaa alkaa seurustella. Tämä voi olla vaikkapa perjantai-päivä ja maanantaina erotaan. Viikonlopun aikana tapahtuu yhdyntä. Yleensä vähän niin, että se tyttö ehkä ei ole sitä yhdyntää niinkään halunnut tai seksiä ylipäätään, vaan on tullut siihen painostetuksi jostain kumman syystä nämä yhdynnät ja seksi tapahtuu kummallisissa paikoissa, esimerkiksi kirjaston vessassa tai kauppakeskuksen vessassa tai jonkun tutun luona. Ja tämän seksin jälkeen tämä miespuolinen henkilö ilmoittaa, että suhde oli nyt tässä ja ne haluaa enää jatkaa. Tyttö jää levittelemään käsiään kummastuneena, mitä nyt oikein tapahtukaan. Ja menee päivä pari ja seuraava nuori mies tästä nuorten miesten jengistä ottaa yhteyttä ja haluaa sitten seurustella tämän tytön kanssa ja ikään kuin uusi kierros lähtee käyntiin. Järjestö ei ole aiemmin käsitellyt asiaa julkisuudessa, sillä keskustelu on ollut kärjistynyttä ja tekijöiden taustoista tiedetään vain vähän. Väestöliitossa ihmetellään myös, onko seurustelusta ja seksuaalisuudesta puhuminen jäänyt retuperälle kotouttamisessa. Mä oon ymmärtänyt mitään semmoista niin kuin yleistä ohjetta edes, että miten seksuaalisuudesta pitäisi puhua kotoutumisohjelmissa tai kotoutumiskoulutuksessa, niin sellaista ei ole.